Pullokoppa. Kuulesta. Se on parempi kuin oikeesti kuukkuna. Mä en muuten varoita yhtään perseen. Mä oon nähnyt. Joku uutinen, että öitä. Okei. Siinä on vähän hiirenloukkuja. Kun mennä säikähtää yksin. My bad. Siis onks tää niinku ihan niinku brand new? Joo. Tää varmaan kaikista paras olisi niinku pelata kuulokkeet päässä. Nimittäin tuntuu, että tähän niinku ääneen on painosteet. Niin silleen, että niinku kalsat etupäässä kelta, takapäässä ruskeat, niinkö? Jep. Ei huono. Onks tää vähän niinku se... Se vaan lähtee tästä se. Ok. Onks tää vähän niinku se PT tai se, mitä me pelattiin pleikkarilla silloin? Varmaan aika sama. Tulee vähän niinku mieleen tavallaan niinku... Mutta siis Silent Hill, niin se oli vaan sitä, että mentiin niinku... Koko ajan sitä samaa käytetään. Vittu, se oli pelottava peli. Se oli Pleikka ykköselläkin jumalauta sen tämmönen kisatyyppisiä. Aina menet siihen samaan paikkaan ja Sitten se oli se Velociraptor-peli, joka pelotti. Mä en muista mikä se oli. Ja sitten oli tää... Mä muistan sen peli. Siinä on tehty niitä leffojakin, niin zombipeli. Resident Evil. No siis joo, kyllä. Vähän jiitti. No joo, siis kyllä vanhemmat Resident Evilit, mutta en mä tiedä onks nää uudet nyt enää niin... Niin, ihan totta, kyllä. Vanhat olikin. Joo. Se on joku avaime. Nonni, punahilkka. Niinkö? Oho! Joo! Se ei enää puhaltanut tuohon susihukkaan. Siinä on punahilkka loppuun. Onks se toi... Se on vittu tää takka. Hello! Pikkasen karvanen tyyppi. Kampa on naamassa banaani. Joo. Ikävää sulki jotain meitä. Jotain rosauksia. No näistä. Let's play ball. Catch. Uskallatko mennä sinne? Catch a fish. Ei vittu, mulla tulee sitä huonosta muistoja mieleen. Ja onko se pelannut tätä peliä? En, mä oon vaan nähnyt eilen. Siis tänään. Gameplaytä vähän. Mäkin oon kattonut tässä jotain gameplaytä, mutta en mä muista niistä kyllä niinku vittuukaan. Ja siis... Sitä ovi kiinni.
Näin. Ollaan täällä vaan aikaa. Tapahtuuko täällä mitään? Täällä on meidän lastenhuone. Sitten jos se tulee, niin ei kannata pitää juomia käsissä. Kun se tulee. Mikä tulee? Ready? Se lapsi. Lapsi. Semmonen mörri. Perttu tekee teitä PRP. No nyt loppus musiikki. Joo. Ei se Ei, alkoi se oikeesti. Hei, mitäs mulla on avain? Onko? Se on toinen ovista. Okei. Eli me käytiin tuolla. Siellä kävit. Karvaheepo. Ja sitten... Pääsikö nyt siinä? Jamppa huutaa, että rössyt lähtee. Ei. Eli se on alakerta. Se. Oho, siinä? mikäs tää? En Ei saa tosta mitään selvää. tosta käsin. Toi on joku lääkäri. No siinä. Onko se Espanja? Mä voin suomentaa sen. Se muistas. Niin, jotain tauluja. Okei. Vaikka se pressu vetästyy siitä taulun päälle. Mulla on Okei. Oli joku pelottava maa. Jaa, ihan jees. Ihan hirveä. Joo, ihan hirveä oli. Pari punaista raitaa, kyllä tulee miljoonia. Kyniä. Vai pensseleitä? Siliset. Joo. Niilinhanhet. Onks tää niinku niilinhanhet tää maalaus? Mitä sun maalata tässä? Öö, Siinä on lokeri. No ei. öö. No jotain täällä kai pitää tehdä, kun tänne piti mennä. Et sä pysty. Mitä? Get it Get right this- right this time. Okei. Sä tulit just sieltä vähän niin. Are you scared? Alright. Kurkka Are you taakse. scared? Are you scared? Taaks. Kurkka taakse. Eikö se ollut siinä... Mikä se oli se? Koska avata oveen. Kurkka taakse. Meni kiinni. Okei. Valot päälle mua pelottaa. Eli käytävä vai? Just Tuo tuli vähän. Relax, bro. relax. Vittu, elä oo tommonen paskajääkkä koko ajan. Okei. Mennään sit tänne. Kude sanoi, että ei voi katsoa vuoteen leffoja. Ei kun kaulet, se on vuodeksi trauma. Mitä? Going in Circles. circles. Elikkä mä niinkun... Meet ympyrää. Niin. Kato niin kohta toi tulee vähän niinku Deja Vu. Sä et saa avaa. Saiko sitä auki? Uskallus. Ei kuuluta. Olet menee tietysti kiinni. Joo. Tuli sanoa, että sai paskaa avaksi joku mistään ikkunaa lyksää. No joo. Mä kohta häviin tosta. Kiva ilmestyy naama tuohon. Ihan pimeetä. Antti Nauho ilmestyy. Joo. Sulla ei tää ollut kloosissa. Ei. Pitää
pitääköhän mun etsiä täältä niinku huoneesta tohon koodi? Voi olla. Okei. 485. 485. Painettu ja sitten onko se numeroilla tai ei. 485. Noniin. Mitä arkku sisältää? Tää lukee. Look closer. Piece of art doesn't have my name on it is killing me. So, will you marry me? Will you marry me? Past holds back. Look closer. Oh. Never forget. Se on pallo jalassa. Niin on. Never forget. Niin on. Okei, vittu en mä tonne viitti mennä. Ei se joku keino tuo, joka keinuu. Siis nää menee niinku... Keinun nyt! Se lopetti heti kun mä tulin tähän. Täs täällä. Joo. Näissä ei oo niinku mitään. Jotenkin mua niinku epäilyttää toi. Hirvi seinällä. Ois tarvinnut hirvilimuiselle. Mm. Ja mikä tää on? Okei. What? Tulee aika puskista nää jutut. Nää mukaan hyvä paikka. Oikotiet. No. Mistä nyt saa valo päälle? Laiteeksi. Häh? Kynttiläkin laiteeksi. Mm. Joku unohtanut. On eloa toista elämästä. Eikä sille never forget. Mikä pällisteli siinä? Tässä. Se oli taulu. Tossa on joku tommonen. No, jatka takaisin lääkäri. Tää zoomaus niinku näissä kauhupeleissä, niin miksi? Niinku... Voi zoomata, kun näkyy kaukana jotain epäilyttävää. Jep. Mitäs vipu siinä oli se? Nää päästä takaisin. Eikö se Melkein. vittu? Kato, Joo. kyllä samat. Nyt ei ehkä kannata enää mennä kattoo taulua. Joo. Pitääks mun mennä nyt sitten tänne? Näköjään sekin on vaihtunut siitä. Now, tiny bit to the left. Yes, just like that. Hold that pose. I want to get all those lovely curves just right. Siis onks tää joku, vaan tiiäksä entinen maalari, joka tästä nyt niinku menee täällä tommosella pervolla mielellä? Ollenkaan muuten, ne ei olisi fyy. Niin. Ok! Mitä vittu? Nää vähän muuttu nää. Moi. Kukas sä oot? Do you even live? Niin. Mitä mun pitää tässä tehdä?
Tää on rauhallinen huone. Kaapissa kirjahyllyt. Ei kuulu jotain. Aina paha merkki tää itkunassa. Kauan. Se on lukossa. Sieltä se itku kuuluu kai. Ja saa taas selvää. September. Mitä se seisoo? Oikein. Ylä, vasen. First step is the hardest. Okei. Ruoka. Ruvetaan kokkaamaan. Mitä täällä tapahtuu niinku? Katsopas tätä. Fuck. Älä apua. Tää sille, kävikö sille omenalle? Siellä. Käydään. Okei. Sori. Mä oisin mennyt valossa. Sori vittu. Ei vittu se. Seinä. Shit. Oikeesti anteeksi. Miten mä pääsen pois täältä? Tiiliseen. Menee ovesta. Mä menen tästä. Se ovi. Ei. First, I looked for a canvas. Not just any Kangas. Ostin kangasta. Kangastaan. razor. So I used a razor, in fact, then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hands steady. Siis niinku viina auttaa pysymään sen käsiä nyt tasapainossa. Juu, kyllä. Oho. Kuulostaa aika hyvä tutulle. Alright. Noniin. Pääst piirret. Pääsen piirtä omenoilla. Olihan siinä pensselet. Mitä se lukee seinässä? Shapeless. Shapeless Dreams. Se piirtyy jotain. Tää saa oikein piirretty. Flamingoja. Flamingoja. Saat piirrettyä niin se ei taisi. Tai jos tämmönen peli teettää itekseen. Yksi pimeässä huoneessa kuulokkeet täysillä. Turun jo moro. Okei, Moro. mennään sitten hissiin. Wow. Ovi kiinni. Ja nyt paina siinä. Oha, toi jekku hyvä kyllä. Hirvilimu. Mikä siellä on? Tätä vaan meni joku. En mä näe. Jonkunlainen noita akka, mikä se on. Ei sitä mitään. Ei se. Laitin vielä korville säännöksi. Laita. Ei täällä kuulu mitään. Ei kuulu. Ei, mutta ois se ihan varmaan hyvä, että jos tonne striimiin kuulus noin ääntä. Kun ei vissiin saa sillä lailla laittaa.
uskon, että mikrofoni jonkun verran ottaa kuitenkin ääniä. Noniin, nyt. Nyt kuuluu striimi. Nyt kuuluu kaikuna. Kuuluu niinku teille. Kyllä kuuluu peliäänet. No hyvä. Taas se sen verran hyvin sitten. Niin, ehkä antaa olla. Kyllä Niin, kuulee ihan mennään. näistä. Käytöt aina mukavia. Nää on tosi mukavia silleen. Kivat lamput Ei ja... ole mennyt vielä kiinni. Mikä ovi? Se hissiksi tullut hissi. Hissiovi? No ei, se on ihan... No se on tietenkin se viimeinen ovi. Totta kai, sulle mukavasti annetaan mahdollisuuksia mennä. Ai ei sinnekään. Mitä? Where you go? Kato. Oh! Sinä! Karvanaama vittu. Kyllä siinä oli joku muukin, joka vilahti. Mikä vitu huone tää on? Eikö sä nähnyt sitä? Häh? Mikä tämä? Ei, kun siinä vilahti ennen sitä. Jaa. Mä näen. Kato avain. Nyt sä varmaan pääsit sinne viimeiseen. Miksi täällä on yhtäkkiä varjo? Jep, näin Tuolla on. on ikkuna. Okset heiluu. No ikkuna. Kyllä siinä on se on rauhoittavaa. Siinä. Ei. Joo. Why did you stop? That dude was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Siisti kun se ilmestyi tuohon Oh, ikkunaan. don't make me beg. Valkoinen naama vaan piti valkoinen mekko päällä. Eikö se ole vielä Alright. kriisimpää? Joku kun kattois koko ajan vielä tuosta ikkunasta ja venää. Niin, myöhään huomaa mitään. Niin, naapuri siellä. Katso. Katto. Mitä työ pelaa? Mikä se peli tää on? Kaikki paskantaa housuun kun näkee sen. Miksi valot lähtee? Ei. Jotain. Okei. Se ei Hissi. ole koskaan hyvää merkkiä. Hissi. Valot lähtee. Vissi! Hissi. Ei toimi. Mitä? Okei. Ei kai tästä hissi. Koeta jotain vielä sitä ovista. Se ovi. Pääs. No niin. Alrighty. Alright. Moi. Mikä sen naama? Moi. Mikä sillä on käy? Se on 2 naamaa. Täytyy jotain. Se on kuin Juha Sipilä saatana. Kaksinaamainen vittu. Perkele. Takin käänteen. Selkään puu. Nimenomaan. Ei pelkästään takin käänteen, kyllä se niinku söi housunsakin sieltä. No vittu. Hyvä koiran maha. Kuka hauska. Aika. Oho. Wow. Oho. Bloodhound. Kuoli saatana. Oho. Okei. Alright. Kuiskauksia. Oi, kiva huone. Herenskillo. Taas. Hevonen. Onks peili? Se on peili. Se on peili. Miksi Miksi se se Miksi sä Mä- näet itse siellä? Siinä. Ahaa. Koittaako nyt? Lukeeko siinä seinässä niinku jotenkin niinku pelikuva Ei, näytä? onko se puhelin? Se on joku puhelin. Vastaa Missä? Missä se on? Vähän vasen. Jossain siinä. Tuo, ei. Voiko se pöydällä? Ja siinä on omenoita. Pääskö ovesta ulos? Mennä tänne. Oho. Siitä. Onks täällä puhelin? Siellä on varmaan jossain puhelin. Siinä. Siinä. Hello? Yes, speaking. What fire? Sika mikä puhelin. Uusi Samsung kato. Niin joo. S6. Niin. Se koskee Etki. Kosketaan, niin se voi piristä jos Okei, mitä tässä lukee? It cannot be undone. Okei, okay, mitä tässä lukee? It cannot be undone. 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 It cannot be
Undone. Mikä se tyyppi, mikä tässä vältellään? Undone. En me Jamppa kerrota mitään. Ei oo ihan vielä selvinnyt kyllä tuo. Taas tuo rottu. Mihin se meni? Niin vaan sitä lävit. Eikö se meni sinne väliin? Siinäkin on hiirolukko, ei se siihen sitten juuri. Ihan turhia nuo laukut. Liian viisaita rottia. Niin. Ai taas tää huono. Onko tää sama? Ei taas sama, mutta sama. Ei sama tyyli. Sama peura vai mikä? Se on taulu seinällä. Kuin hirvi. Missä? Sulla ees. Tuolla. Jägermeisterin seinällä. Tossa. Jekku. Tämä. Niin, Jekku. Jägermeisterin Joo, seinällä. Jekku, moro. Tara. Hirveessä sai metty vedet pois, että saatu jekkua. Vaan Nyt on patteri puuttuu. jekkupulleja pöydällä. Täällä ei oo niinku mitään. No, me eteenpäin. Ui saatana. Juda now. Kuka se oli? Hirvi! Hirvi! Okei. What? Okei, mikäs tää on? Avain. Nice. Jossain avain. Nice. Yes. Ei tässä pitää. Ei tässä kumminkin. Seuraava huono. Mitä jos tää vaan juoksee? Speedrun. Kauhea speedrun. Oh. Fuck. Just mä otan tuolla rollaattorin. Sen verran hardcore, että sammutin valot huoneesta. Jamppa tuolla. Tää on... Mä en luule, että ilmestyy taas jotain. Pitääkö istua siinä? Mitä tälle pitää tehdä? Sitten. Sä pääset siitä. Kato, tuo oli seuraus. No ei. Moi. Ei sinne. Sinne. Jos meitä haluaa. Takula yllätys. Ei sinnekin. Ei kyllä, joo kyllä sinne pitää mennä. Kyllä sinne. Tästäkin. Vaatitko sä sen noin? En. Jos sä haluat, niin sä voit tulla tännekin. Se on pitäis lukea. Mitä tää nyt on Tää näin siellä. tumma? Onko sulla avain? Onks täällä mitään? Ei täällä oo mitään. Juokse. Pääsiks mä tännekään? On siellä nyt jotain. Mä vaan oikein hiffaan, et mitä. Vai sitten vikahuone. Tai sinne vikaovi. Se on vaan. Sä haluais mennä sinne viimeiseen huoneeseen. Joo. Pidin noin äkkiä. Jamppa, kato tää peliä niin. Kyllä se siitä. Nyt kuulostaa, että joku haluaa tulla kyllä. Mistä päin? Katos se omeettuu perkata. Mitä ihmettä? Niinku... Ja ovena. Sisään. Sisään.
Ovi auki. Joo, mä luen päivän uutiset vittu tässä välissä. No niin, nyt sä pääsit sinne viimeiseen. Ei. Just siinä. Kerro sateenkaari. Sateenkaari menee sinne. Joo, taas on valoa. Mitä siinä lukee? One step First Taas. step is hard. Okei, kerro sä ympyrää. varmaan. Tää nyt ei varmaan tästä tuu tää ääni. Siinä on muuten levyäkään. Aa. Eikö se nyt lähtenyt soittaa? Mun pitää varmaan pyörittää. Joo. Pyörit. Syntinen sänky. Jolla alkoi menkat. Tää on parempaa kuin Johanna Kurkela. Tää koko huone niinku suli. What? You made that shit, man. I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein. Tää jätkä tuntee sänkyhommat. Blood filled my mouth. Mikä tää? Then put the tube in the jar and it just kept coming. The Nyt se ei taste soi of enää. copper haunted me the entire night. Kato, nyt se palautuu. Think of a syringe. I stepped right on my toes, and when she bumped my nose, I fell, and when I rose, I felt a change. Something all around, something all around, something all around. Okei. Joo. Selvä. Tää uudestaan pyörii. Something all around, something all around, something all around. Okei, se toimii. Se laittaa song requestiin. Kuvassa vaan. Nyt tuli ikkeen. Voldemort. Voldemort. Jos Se siinä. osi meni sieltä. Siinä on taas semmonen kappale. Se olisi semmonen, ollut joka tärkeä. kerätä. No pitääkö se hyvähti? Ei kun nää on Niin, näitä, sä oot kato, kerännyt. niin mä oon kerännyt Sun nää pitää jo. kerätä. Ja sitten tää jätkä on vissiin kirjoittanut noin, mutta en mä niinku tiedä. Okei, sun pitää kerätä kai niin. Pitääks nyt siinä niinku saada, tästä puuttuu ovi. Joo, sun pitää saada 4 jotain semmoista. Joo joo. Tavaraa. Just. Joo, no ihan tylsiä nuo laatikot, niin näitä on. Joo, tuntuu, että ei oikein laatikosta oikein. Löydä. Sinne ei varmaan. Tonne ei varmaan joo. Okei. Don't block. What? Se on viikin häfi. What? What? Tänne näin. Joo joo. Kyllä. Hyvät työt Epikki. Nähdään taas. Siellä rokkuu semmonen. Käy moikka. Mikä toi on? Sillä on avain tossa. Sillä on avain jo. Uskallanko mä ottaa? Osa se on.
ovi kiinni. Ei näköjään saa. No, sit sinne. Se tänne avaimella vaan. En. Epiikin myös. Joo, tohon. Tohon just. Siihen se kävi. Siihen se kävi se avain. Ryminällä läpi. Tuli kiire. Restless Memories. Elää. Mikä vittu se on? Skakke. Auks. Mikä... Auks. Come. Mikä Se saatana? lähti vauhtas. Ylös alas huone. Näköjään. What? Mitä niinku jatkuvasti fäppää? Fäppi. Niinku fapping. Constantly fapping. Fabbing. Fäppi. Eating other rats. Vetää käteen ja syö rottia. Ei huono hei. Ei huono. Ei huono. Ei huono. Okei. Laita ovi kiinni ja kokeillaan. Ai ihan, okei. Katso, joo, se oli tosta kytkimestä kiinni. Palakatka se oli semmoinen. Kuuli kytkin huoneen ylös alas. Niin. Tuntuu, että näissä tauteissa kyllä on mitään. Ei vaan ovesta. Se on vaan niinku joku hieno ominaisuus. Jep, se on oma ominaisuus. On olevinaan jotain. Okei. Kumpaa ovea haluat mennä? Mennään tänne. Hello. Oh, kiitos. Ok. Kummaa. Laita ovi kiinni. Kumpaan suuntaan? Meni vaan äsken valot kieltä tossa. Jep. Oikeesti näkyy jotain. Ei sen paremmin kyllä. Mä näen sut tosta ikkunasta. Eikös nuo valot sitten ketään tuolla? Oliko nuo koko ajan päällä? Eikä ollut. Miten sitä ammeista nousi? Baby water. Fake lock. Sä luotelis. Ai se Miten sen luki? Se nousi viemärissä ton mui. Eiku mikään toi vauva. Joo, ja sit niinku rotista jotain. Siitä. Alright. Okei. No, vaikka tänne. Ei se on. Ei vissiin Siis sinne. sinne. Mitä? Vaan takas, mutta ei käytä. Okei. Nyt on hyvin ripotettu tän kyltille. Easy work. Joo. Only one destination. Se on alaspäin. Ei sinne. Smoky. Älä mene kellariin. Smoky. Kellarit on aina pahoja paikkoja. Okei, pääsis mä täältä? Ilmeisesti. Aivan. Jaha. Okei. Aivan. Ok. Tavarat herää senkin. Mulla ei oo jalkoja. Kato, mä leijun yli.
Selvä kuva. Taas noin rokaat. Kato ylös. Vähän kuin jatsikuvien pelissä. Se ei tykää. Se ei tykännyt siitä. Se pieno alas. Ei, mä pystyn vielä tekemään sen. Mihin mun pitää mennä nyt? Onko se jotain ovea? Mä suositko koita vielä pian. Piano. Jotain. Kuka tossa on? I needed to remove the flesh from the bone. At first, I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw, boiled it, the bone in a mortar. Aivan, no näitä This rituaaleja. was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. No aikamoisen sotkun siinä samalla tehnyt. Nyt varmaan lähdetään sitten takaisin. Mä löysin nyt ton luun. Varmaan jonkunlainen rituaali sun pitää suorittaa. Ja tää vie suoraan tänne huoneeseen. Okei. No nyt maalataan seuraava taulu. Ja vähän niinku muodostus joku maava tai jotain. Joku tommonen demoni tai... Se on muija, kato, sillä on muija menkät, kato. Niin, Servis tippuu, kun kato, ihan selkeästi, kyllä. Joo, eikö? Se Juu, ristiinnaulittu. juu, Ne. Se juu. Mona Lisa. Kato, Se kato, sen sängyllä me kato, vissiin siellä on oltiin kuva meikä äsken. fläpäkin palaa, näetkö sä tuossa niinku? Joo, Joo. Joo. No niin. Selvä. Selvä homma. tää on niinku kuitattu homma. Ne. Joo. Tossa on sen luut. Siellä on se tamponi ottaa siellä laatikossa. Siellä luotti sen käyttää. Vähän roiskunut lattialle. Sen takia se on niin äkeä. Ei toiminut. What if you fail? I never fail. Viereen maalaus. Kiva. Drunk? Drunk. No, Yes, I am. kyllä. Shellfish. Näin karakeet. Delicious. Serious? Hei. Delicious. Delicious. Tai delicious. Mä kuulin, että serious. Hei, come on! Mä missään kohtaa jotain hienoa. Saatan paussille. No laita vähän. Mä käyn hakemassa. Tuun kanssa ottaa jotain. No, käydään. Ei oikeesti mun pitää käydä. Hengähdystauko. Niin. Vessassa lupas kun se on. Already. Pitää vielä käydä, sun pitää vielä tehdä. Spooky. Spooky. Kerrossa makaassa sängyllä. Siinä olisi valmis kasvamaan. Vaimo siinä vaan makaa.
Uskaltaakohan tuonne hyökätään? Ei se vain syö. Läikö sinne kuumaksi? Seinillä, mitä? Ignore her. Älä välitä hänestä. Eli älä Joo, mene sinne. mene vaan sinne. No, Ai sä menet sinne. Siinä muutti, että älä välitä siitä. Olipa menkkahuone. menkkoon. Mikä se sun ylällä on? Eikö jos oli valmis? Ja siellä on... Älä mene. Paus. Älä paus. Kivoja piirustuksiä taas. Okay. Mitä hetki? Siellä on joku kerros. Nurkka. Niin, vittu tänne näin. Tätä näkee hoitoa. Oh. Taas noin rotaat. Joku rottafetissi ollut tällä maalarilla. Mm. Se on vissiin tuolla. Se muija. What? Ehkä ensin käy täällä. Okei. Saa susta ikkunat. Ikkunat alkoi itkeä. Haluatko sä tänne istua? Ei, istu vaan. Talking Joo, behind your joo. backs. Toi on... Täys. Ei huono. Naama sulaa sille. Mm. Jaa. Okei. Alright. Hello. No. Let's do this. Sä speedrun. Se tulet eka Speedrun! Joka huone on samalla. What? Äkkiä pois. Päästikää mut pois! Päästäkää mut pois. Mä haluan olla täällä vittu. Joo, mä lähden pois. Vittu mä pääsen mistään pois. Kiitos. Mitä seinällä oli? Piirustuksiakin voi tommosia. Joo, ei sinne. Sinne. Se oli taas pahat menkat. Sitten kun on menkkaa niin paljon. Siis tää on menkkapeli eikä mikään kauhupeli niinkö? Niin, se on just Ei sit vaan menkkoja niinkö? Ihana huone. Kato, Lasten leikki. sinä. Ja tähän se johtaa kun menkat ei olekaan. Ei huono. Ei huono.
Joo, ihan jees. Enkä mä usko, että siellä jotain pitää. Katos tää leikkikarusellia sinne keskellä, voiko sillä tehdä jotain? Mikä se on? Tämä. Se on lukos. Ei sun pitää löytää avaimet siihen. Ja taas rotta. Jep. Touksia niin perille. Joo ja vaara. Oo. Ihan näköjään onnellinen lapsi. Mites se perimmäinen huone sitten? Pääskö sinne? Siinä on. Siinä on Oo. siihen käyvä. Ei saa. Elää nyt vittu ite pyöri siinä mukaan. Ja musta tuntuu, että kun se käy, saa. Tyydy. Päästäkää sisään! Nyt alkaa taas penkat kohta. Mitä? That's not how it's supposed to work. Fuck. Pitäisikö tää olla pelottava? Happy family. Joo. Vuoden muuttu. Bird and Bradley. Hush hush baby. Okei, ehkä mä perun sanani. Fed up you. No fuck. Ole shit. Here comes a chopper, jump off your head! Get to the chopper! Moi. Moi. Okei. Okei, semmonen. Se oli semmonen. Karuselli. Mukava kierros. Eikä maksanut mitään. This was a special brush, like a horsehair brush, but different. At that point, I hesitated. Will this really work? Eikö sä päässyt oveen? I was already Okei. Varmaan joutuu kuuntelemaan. Besides, Niin varmaan. it's not like I can just put it all back and forget the whole thing. No niin. Mikä se oli? No, se on nyt pois. Mä kerran reagoimaan tuohon. Nyt ollaan Mallermestarin huoneessa taas. Hei, onks toi sama piirros, missä on ne strutsit, eikö niitä flamingot? Joo. Joo. Oh. Se on Siinä on vähän muuttunut koko muuta. ajan. Hei, kaveri näyttää niinku Muumio-leffassa, eikö? Oh. Se tarvii vähän niitä koppakuoreja sen pikkuhiljaa rupeaa niinku naama kohentamaan. Ja kaveri käynyt Lorelle osastolla, että kohta niinku kaikki on kunnossa. Mitä se on hakenut sieltä Eikö se syö niitä sitruunahappoa? koppakuoria? Eikö se syö niitä... Mitä se syö niitä? No niin, Eikö niin se- tuli niitä tää on niinku- koppakuoria, siellä tuli sen Joo, suusta. tuli, mutta siis eikö se syönyt niinku ihmisiä tai jotain? Eikö niin oli? Joo, Miten? niin oli joo. Kyllä. Täällä on nää kaikki mitä ollaan niinku löydetty. Joo. Okei. 2 asiaa vielä. Joo. Selkis. Mhm. Joo.
kaupasta. Se on joku illuusio. Joo. Aha. Let me out of here. What? Katos taakse. Mihin? Taakse. Mihin mä katon? Nyt sulla on hattu. Se haittaa. Pistään tonne, koska... Se kuoli se äijä. Okei. Pyörty vaan. Jatkuu. Jatkuu. Ja mitä jos tapahtuu? Rotta. Saankohan mä niinku pyydystettyä noita, jos mä oon vaan niinku... Harkas nopea. Taas rottia. Lukee, että niinku tuli on viimeinen ratkaisu. Jep. Okei. Krietalusta lopuksi Finally! Finally! Tää oli kyllä niin joo. Rumpusoloarvon. Komeeta. Mikä se on? Mursu. Joo, se rupes päästään mursuääniin. No? Joo, näyttää musta. Mene sen käsi. Wow. What is going on here? Oli hyvä. Vähän ikävä ääni. Se tulee tämmöstä Joo. Aika ikävä ääni. Oli aika ikävä. Ei sinne. Mikä siinä alalla? Siinä alapuolella. Siis missä tässä? Telling you there are rodents everywhere in this shithole. Maybe if you started feeling sorry for yourself all day long, you would have noticed them as well. Siellä on kiva. No niin. Vähän rottia. Menis ihan heittämällä läpi tää huone. Jaha. Kuolinko mä taas? Kuoli. What? You die. Siellä on sun alapuolella. Joo. Okei. Death is but alive. What? Oletko kattonut niinku kauleffoja, niissä aina näitä kaikkia tommosia niinku rituaaleja? Vittu. Jumala hienolle kiinnostus followista. Kiitti followista. Tervetuloa. Asia kyllä. Ja terve vaan. Mevukalle terkkuja. Terve, terve. Okay, what? Okay, watch. Tää lukee ylää. Oi vittu! Se lukee täällä tuli! En mä lukenut sitä, saatana! Näin. Hei! Mene nyt siitä. Tuu menkkanainen. Se on menkkana. Okei. Nyt älä kato. Katoinko mä nyt jalkoihin vaan? Mä en tiedä. Se lukee täällä kato. Eris layer. Olisiko lisää kaljaa? Vai jumalia? Joo. Aha. Aha.
Taas. Nyt se lisääntyi tohon seinään. Nää joku ruumisotto. Kato sitä. Kato ylös. What? Huone. Nice. Oho. Jätkä meni kaappiin. Niin mä menin kaappiin. Jätkä meni kaappiin, tuli sillä päivänä ulos. Ei huonoa. Ai mitä ei tätä peliä voi ottaa tosissaan enää. Miten se meni sen biisi? No antaa. Kuka se oli? Meidän melkein. Perkele, kyllä tää sattuu. Mun on pakko saada tuo ovi auki. Tuli ove. Okei. A little pain goes jotain. Little pain goes a long way. Selvä. Eli käs. Joo. Sinne siis. Mikäs sä oot? Sä oot tynnyri. Mikä sinä olet? Tynnyri. En minä. Tynnyri on tossa. Ovi. Jaa, vasta Nice. talossa taas. No niin. Jebo. Juoksee noin rotaattoon päässä. Tasis. Nyt mennään ylös. Hetkinen. Nyt sä menet alas. No. Nyt se on niinku alas. Eikö se nyt niinku ylös? Eikö nyt se on alas? Onko? Tuonne alas, tänne ylös. Mut miksi se näyttää punaista? Jos sun pitäisi mennä alas. Se pääsee alaspäin. Ai sä vaan meet sitten. Näköjään. Joo. Eikö sä ollut eka yläällä? Mä menin En mä tiedä, alas. miten nää kerrokset on mennyt, mutta... Mitä siinä luki? Coming soon. What? Nyt ei kannata katsoa. Kato. Pois päästä. Go for it. Toimi mitenkin. Vittu mitä? Ylhäällä. Mitä ylhäällä? Ylhäällä. Ihan ylhäällä. Kuuluu jotain vähän epämääräisiä ääniä, ettei vaan tulisi sieltä ylhäältä kohta jotain. La. Se hyppii. Vitun hissi toimii. En mä pysty hyppäämään. Oi! Mikä se oli? Mikä se oli? Just oli. Come on, joo! Mihin sä hävit? Se juoksee alaspäin. Ryminällä alas. Ei ois pitänyt varmaan kattoo Taas kun siihen. korkkas sille, niin... Ei pidä kattoo siihen. Fuck. Alkaako tää nyt oikeesti alusta? Ei se. Ei. Ei kai se vie eteenpäin, mä luulen. Kyllä mä uskon, että menee koko ajan eteenpäin ainakin. On mennyt. Vittu ton naisen kanssa. Tuohan kuuluu tohon, että... Joo, en kato sinne. Oikein. Siellä on tuli vaan huone. Siellä on täkkö. Siellä on iso lammikko. Joo. No sitä nyt olisi ovi. Joo. Terve meno. Joo, elää katso Terve sinne. meno siinä. Elää katso sinne. Kato.
Karvana. Karvana. Perkele. Samaan lapun kanssa. Täällä puhelin soi taas. Oliko tää nyt se Missä? Applen puhelin taas? Siellä pöydällä oli. Eikö se ole se Samsung? Samsungiko se? Se on Samsung. Missä se on? Se on niin huomaamatonkin. No siinä se soi. Onks tää? Ei se nyt tää. Nyt se on kaapissa tai siinä jos on lukenut. Joo, onko nyt ihan rauhassa. Viini on maistunut. Viinaa löytyy. Joo, muutama pullon tuo puhelin enää kuulu sen jälkeen. Babyface. Ai. Ei musta tuntuu, että täällä katsoo sitä taulua. Ja siellä on mennyt. Kyllä on ne. Kertaaks päin? Okei, ei mitään. No ei mitään. Kuuluuko se sieltä jostain? Ihan se kuuluu sieltä. Mikä? 363. Mihin? Pystytkö siihen masinaan suhteen? Ihan kun se kuuluu siitä. Jep. Päässä ovelle. 363. Katsopa katsoa. Onks täällä? Kyllä se kuulosti, että se olisi sillä pöydällä. Niin näin. Ei. Missä? Mitä ihmettä? Ollaan lähellä. Se on niinku yksi tosi lähellä jossain. Mekin. Onks vähän vasemmin? Siellä. Tästä se kuuluu. Mä oon niin varma. Tossa. Kato sitä taulua. Se on salaa. No niin, se kuuluu sieltä. Äänä miten se on siellä. Wow. Got. Wow. Oho. Wow. 3, mikä se on? 363. Mikä? 363. 363. Tuo on Tartuinen vanha puhe. Jonnet ei muista. Jonnet ei muista. Näitä oli 9-luvulla joo. Missä toi? Se on niinku taas. Noin. Siellä kaapissa. Siellä kaapissa. Ei. Vai pitääkö sun mennä takas sinne puhelimelle? Niin voi takas puhe. Voi olla. Ei se oo. Ei se oo. Kokeile uudestaan 363. Ei se oo tää. Se on jossain muualla. Se on laatikossa. Siellä. Täältä se Siellä. tuli. Täältä se kuulosti. Vähän niinku vasemmalta taas. Siitä mä sanoisin, että siitä. Mikä tällä perissä? Mäkin nyt oikein hahmottaa, jos olisi kuulokkeet, niin olisi ehkä paljon helpompi kuin silleen hahmottaa, mistä kuuluu. Ei se kyllä täältä. Meppä takas sinne tänne. Jos mä nyt Se on kokeilen se kuitenkin 363. tähän niinku... Kato. Ot. Kyllä se niinku kuuluu takaa. What? Ai se kuuluu sieltä. Joo. Okei. Alright. Kato. Kato. Okei.
Taas käytäviä. Aika pitki käytä. Thank you for playing early access. Oliks tää tässä? Really? That's it? Aika leikki loppu. Really oikein. Siis oliks tää Ei tää... Se oli siinä. Olis tää niinku beta tai jotain vastaavaa? Early access. Eli tää tulee jatkuu jossain vaiheessa. Okei. Okei. Selvä. Selvä. Se oli siinä se. Se oli aika